Tosiaan nyt ollaan Eurosahalla, mikä on tämän tontin suuren puun linja. Sahataan tontin isoimmat puut, latvasta 200-500 mm halka sijaltaan olevat puut. No joo, jatketaan matkaa, sieltä on näköjään seuraavia ryhmiä jo jonossa. Täällä on aivan tulenuusia tiloja. Minäkään en ole käynyt täällä tänä aamuna aikaa kerran. Täällä on selvästi uuden hajua. Uuden hajua juu ja iltävää pintaa. Tämä on tos kyllä hyvä ollut mukava nähdä käynnissä. Niin, mä sanoin just niin, pelipojalle, että ihmiset ei ole käynnissä. Niin, kyllä tämä niin minun mielestä on ihan oleellista, että niin. Se näki, ei tässä nyt oikein saa selvää, miten ei. Se toimii. Kun... Tämä on ainakin ensi viikolla viimeisesti. Sari siirrytään tuonne toiselle sahalle. Joo, siellä on koja, jotka käynnistyy. Siinä on linjan uudistus menossa parhaillaan, niin siellä ei sen takia ole täysi tuotanto päällä. Tuolla pitäisi olla tuolla toisella sahalla täysi rähit. Tervetuloa tänne Veistosahalle, eli ollaan nyt täällä Vierumäen pienpuusahalinjalla. Tää saadaan sitten niitä pienempiä tukkeja, eli se minimi latva läpimitta on se 10 senttiä, ja sitten ne isommat siellä 25 sentissä latva läpimitta. Siitä isommat sitten saadaan siellä Eurosahalle, missä kävi kierroksen alussa. No joo, jatketaan matkaa tuonne peremmälle, siellä tuo Ylösen Mikko jo näyttelee palkkia. Tietysti lokerossa on aina se asetettu määrä, niin se putoaa alas ja ketjuttiin sen rimottamoon. Se menee kuivaamoon siihen suoraan. Kuivaamoon tuossa samassa rakennuksessa menee ketjuja pitkin. Se on sellainen tavallaan sellainen iso kärry, millä... Joo, tervetuloa Liivakuun tuotantoon. Tulkaa lähemmäs vaan, niin Vierumäällä tehdään reilu 100 kuutiota valmista tavaraa päivässä, eli 2 rekkaa autollista tärkeästi. Tehdään projektituotteita, mitä tässä nyt on nähtävillä. Palkkeja, pilareita ja sitten myös ihan suoraa tavaraa rautakauppoihin vientiin. Eli tyypillisiä projektikohteita on niin kuin tämä halli rakenteet näkee, pilarit, palkit. Sitten teollisuusrakennuksia, liikerakennuksia, kauppoja, liikuntahalleja, sitten myös siltoja. Palkkien viimeistely tällä hetkellä ihan käsityökoneilla, mutta tänä vuonna on investoitu CNC-työstökeskukseen, mikä tulee sitten nopeuttamaan sitä
suorien projektipalkkien viimeistelyä. Sitten on hankittu uusi isompi palkkihöylä, pystytään höyläämään leveämpiä palkkeja. Ja metrin leveämpäksi, mikä tämä palkki vielä on, niin menee tästä höylästä läpi. Tässä on aika tämmönen peruspalkkikoko, mitä täältä tämmösiin halleihin menee. 24 metriä pituutta. Pystytään tekemään 40 metrisiä. Mutta yleensä ne on siinä 25-30 metrin väleissä, eli jännen välissä. On joku tälleen paikka? 450 kiloa kuutio. Tää on noin 10 kuution palkki tässä. Joo, eli kosteutta tänne pyritään pitämään tai pitää olla täällä hallissa, ettei isoja kappaleita, niin se on niin se kosteuseläminen rupeaa halkeilemaan, jos se oikein pitkään täällä on. Jos ei ole enempää kysyttävää, niin jatketaan. Mennään tästä, kävellään tuohon pellettitehtaan. Joo, tervetuloa pellettitehtaalle. Tää on nyt noin 14 vuotta pyörinyt täällä. Me ajetaan ympäri vuorokauden arkipäivisin täällä tehtaalla. Ja tässä Kierman tehtaalla meidän tuotantomäärä on sellaista noin 50 tonnia pellettiä vuodessa. Ja sen lisäksi tehdään normaalisti noin 50 tonnia noin kuivikät paaleja. Mennään vähän tonne päin, me nähdään tuon matriisi ja kollerit. Siellä vähän näkee, että miten pellettiä tehdään. Vähän siitä purittu asiasta, eli meidän raaka-aineet on kaikki kuivia, eli meillä ei ole kuivuria. Me ei pystytä sahanpurua käyttää, mutta me käytetään niinku tasaamohaketta, kutteria, tällaista niinku mursketta, mikä tulee tuolta jatkojalostuksesta. Ja tässä on noin 10 kiloa. Se menee vasaramyllystä läpi, se hienonnetaan ja siitä tulee tällaista sirppua. Ja tää on sitten sellaista, mitä työnnetään puristimesta läpi. Ja siellä puristimen sisällä, nyt mennään taas taaksepäin. Jokaisessa puristimessa on tällainen matriisi. Ja siinä on joku 2200 reikää. Eli raaka-aine menee tuohon matriisin keskelle ja työntyy väkisin ulos noista reiistä. Sen jälkeen se jäähdytetään, seulotaan ja sitten se menee tuohon kahteen isoon pönttösiiloon tai meidän irtokasaan tuonne aumaan. Ja tuossa matriisin sisällä niin on nämä kollerit, niitä on aina kaksi kappaletta. Ne pyörii siellä niin sitä sisäpintaa vasten ja työntää sitä tavaraa sitten läpi. Tuolla kun oli 10 kiloa sitä raaka-aineesta, niin sitten tässä on 10 kiloa valmistuskohdetta. Eli se periaatteessa koko pelletin idea on siinä, että me saadaan tiiviiseen, helposti käsiteltävään muotoon se raaka, tai siis se puu kuumassa. Ja samalla siitä tulee niin kuin yhdenmukaisesti. Siinä on tosi pieni määrä kosteutta, se on alle 10% aina, ja se on tosi tiheätä. Eli toi irtotiheys niin pelletissä niin se on 600 ja 750 kilon välillä per irtokuutio, mutta yksittäinen pelletti niin painaa yli 1000 kiloa kuutio, se uppoo veteen. Eli se on niin tiivistä. Sitten periaatteessa niin kuin yksi tonni pellettiä vastaa noin 500 litraa öljyä karkeasti. Siinä on niin paljon. Vähän jotain haukattavaa tarjolla. Mun puolestani tämä kierros oli nyt tässä, että kannattaa sinne mennä tutustumaan. Ja
puheitta Raikujen Lapoli. Saattelemana tuotetaan Lapoli. Kiitos. Ooh.